Näin saadaan peli käyntiin. Ruusella vietu ensimmäisen avautuksen. Perttu Järvinen avaa hyvin Kapaselle. Heti on 2-1 vasta hyökkäys. Kapanen, hyvä syöttö Moilaselle. Ja 8 sekuntia Mika Moilanen. Salama alku tähän otteluun. Moilaselle jo kauden 18. 18 täysosuma. Tiikerit nostaa karvauksen. Kenttätasapaino on hukassa. Kapanen. Iskä on sillä paikka nostaa Granlund. Laukoo! Loistava laukauksen taka yläkulmaan ajassa 51 sekuntia. Onpahan matsiin alku. Maailmanluokan laukaus. Samuli Granlundilta. Iskä voittaa hyvin. On 2 kamppailua. Benjamin Tenhanen ei löydä Lundia ensi yrittämällä. Hyvin laukoo eräviikinkien numero 70 Daniel Tenhonen ajassa 13.31 pallon Jens Beijerin kautta maaliin. Eräviikingit siirtyy 2-1 johtoon. Maalin tekijä 70 Daniel Tenhonen, maalin syöttää 89. Vain muutama sekunti tästä, 9 sekuntia tarkalleen. Jonathan Lindholm. Maalijälkeinen vaihto. Raitin puolen pelaaja lämää tuolta. Remes. Ruusenta oli hyvä katko Kapanena. Täysin vapaana keskellä Moilanen toisella puolella. Kaposen syöttö ei tavoita Moilasta. Se menee Karriputten kautta. Kautta sisään. 17.22. Eräviikingit siirtyy 4-1 johtoon. Kovin pieneksi valuu jälleen Tigerin nippu. Moilanen hyvin pyörii. On hienon näköistä. 21.07. Perttu Järvinen laukoo suoraan syötöstä. Komeasti tuonne maalikattoon. Syötöt eivät aivan osu kohdilleen. Kovin heikkaa tämä 5-3. Nyt on paikka. Se on kaivattu kavennusmaali ajassa 30.13. Kevin Stark. Saa sen verran vapaasti tuolta laukoa tuolta kulmalta. Kuisma kapaan hyvän ottelun. Nyt on paikka Horttanaiselle ja Horttanainen rystyltä. Ohittaa Nemo Sipilän. Vahva alku Tiikereiltä tähän kolmanteen erään. Emeli Horttanainen. Iskanius saa pallon tuossa keskellä. Hyvä pyöräytys Lehtimäelle. Nyt on paikka laukoa. Starkilta katoaa pallo. Eklund. Illan toinen täysosuma Alex Eklundille. Röyhkeä. Happeita vastaanottelu. Kaksi ykkönen Metsälä aivan vapaana. Benjamin Tenhonen nyt namutellaan. Joakim Lund rokottaa entistä seuraansa ajassa 45.13. Tiikerit karvaa korkealta, merkkaus pettää ja pahasti. Horttanainen, joka on tullut kyllä vahvasti peliin. Pieni veivaus tuonne, se on kuitenkin hieman osoitteeton. Kuisma ajaa vahvasti maalia, Horttanainen vääntää illan toisen maalinsa. Ajassa 46.50. Vahvaa maaliennuspeliä jälleen Emeli Horttanaiselta. Rauhoittaa Kuismalle Horttanainen. Kudde ajaa hyvin keskustaa. Laukoo ja Nemo Sipilä ei näe tuota laukausta. 49.13. Lukemat 5-7. Nemo Sipilä on siinä hieman maskissa. Horttanainen pelaa pallon. Putte ajaa röyhkeästi keskelle. Rosendahl ajaa tuohon keskustaan. Moilanen laukoo. 52-14. Mika Moilanen laukoo todella tarkasti maalin kattoon. Jens Beijer ei voi muuta kuin levittää kätensä. Rosendahl jättää. Moilanen kantaa. Vielä 20 sekuntia jäljellä. Pallotolpa kautta maaliin Lauri Kapanen.
Lauri Kapanen viimeistelee illan toisen täysosumansa. Se on maalivahdilla aina harvinaista herkkua. Benjamin Tenhonen vielä löytää Daniel Tenhosen. Se oli kyllä maali, uskallan väittää niin. Siinä jäi Daniel Tenhosen maali tuomaristolta näkemättä. No, sillä nyt ei niin väliä. Se ei tätä ottelun ratkaise. Eräviikin pelaat hieman levittelevät. Rosendahl käy kysymässä vielä, että tässä tuo tilanne uudestaan. On se selkeästi ainakin omasta mielestä käy tuolla. Käy maalin sisällä, mutta joka tapauksessa Eräviikingit vie voiton tästä ottelusta lukemiin 9-5.